Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa kotimainen tubettajien ja somettajien Nikon, Santun ja Veksin elokuva Cancel. Meillä lapset on isoja Nikon ja Santtu-faneja, niin tähän oli ihan pakko päästä tietenkin katsomaan heti, tai niin nopeasti kuin mahdollista. Ja koska itsekin olen jonkun asteen tubettaja, niin kyllähän tämä tietenkin kiinnosti. Varsinkin kun kyllähän suurena leffahulluna meikäläisellä on aina ollut haaveet. Olisi tosi hienoa päästä tekemään oma elokuva. Niin olihan se nyt semmoinen hieno nähdä, että miten se muilta tubettajilta onnistuu. Ja onhan tässä ohjaajana yksi meikäläisen lemppäreitä, eli Tuukka Temonen. Mutta miten tämä leffa sitten itselle toimi? Tai mitä mieltä meillä jälkikasvu siitä oli, niin näihin palataan arvostelun parissa. Totta kai täytyy ensin mainita, että jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkua, pistä kanava tilaukseen ja muistutukset kellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja tietenkin se auttaa kanavaa kasvamaan. Ja jos haluat tukea kanavaa muulla tavoin, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi myös liittyä. Kanavan jäsenet näkevät videoita ennakkoon ja sen lisäksi myös saavat tietenkin nimensä näkyville aina näihin jaksoihin. Johonkin tähän kohtiin suurin piirtein varmaan. Ja se myös tietenkin auttaa kanavaa, kuten jo sanoin. Ja jos haluat ostaa itsellesi kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa vaikka elokuvan At Close Range tai Dead Calm. Ja kun käytät koodia Leffahullu yhteen ja isolla kirjoitettuna, saat 10% alennuksen. Kannattaa käydä katsomassa. Siellä on mukavia kulttielokuvia. Elokuvia, jotka on jääneet ehkä unholaan tai jostain tullut jossain vaiheessa myöhemmin ensi-illan jälkeen legendaarisia kulttikamaa. Joten kannattaa käydä katsastamassa siellä. Ja nyt itse elokuvan pariin. Tämä leffa, mun tuli heti ensimmäisenä mieleen, kun mä katoin tätä leffaa, että tämä muistuttaa todella paljon Zucker Abrams-leffoja. Eli kun on semmoista älyvapaata huumoria. Eli vähän niin kuin Mies ja alaston ase tai Hei me lennetään. Tai sitten semmoista älyvapaata action vakoja meininkiä, kuten Johnny Englishit tai Austin Powersit. Ja tässä leffassa naureskellaan tietenkin paljon tubettajille, somettajille ja muunlaiselle julkiselämälle, kuten managereille, sponsoreille ja niin poispäin. Ja tässä leffassa on paljon sellaisia häpeilemättömiä sponsoriheittoja, samalla tavalla kuin vanhoissa näissä Zucker Abrams-Zucker-leffoissa tai tällaisissa spoof-parodia-leffoissa, mitä on nähnyt. Ja tämä leffa on totta kai kunnon semmoinen cameo fest, eli todella paljon kotimaisia tubettajia ja some-skenen vaikuttajia. Itse tunnistin melko monta, kiitos lasteni, jotka tosiaan on isoja faneja näille. Muuten saattaisi olla aika hukassa. Mutta mikä tärkeintä, meikäläinen kyllä nauro useammassa kohtaa ja aika paljon enemmän varmaan kuin meidän lapset, sillä tässä on todella härskejäkin vitsejä ja paljon sellaisia aikuisille suunnattuja niin kuin vitsejä. Tulee vähän mieleen Disney-leffatkin, eli on myös aikuiskatsojille jotain. Meidän näytöksessä suurin osa katsojista oli varmaan 15 tai alle, joten nuorisoa kyllä oli siellä paljon. Mutta paljon vitsejä tässä oli myös tube-videoista, meemeistä, somettamisesta ja jos niistä ei välttämättä ole perillä, niin ei ihan kaikkea ymmärrä, saattaa osa mennä ohi, mutta kun niitä perusjuttuja tietää, niin aika hyvin kyllä varmasti tietää. Ja jos on Niko ja Santtu ja Veksit hallussa, niin heidän kanavista tuttuja hokemia ja muita tässä tietenkin nähtiin. No mitä sitten itse tarina? Tässä siis tarinassa Niko, Santtu ja Veksi lähtevät julkkiksen, hahmon, jonka nimi on Julkkis, jota esittää siis Elastinen, niin he lähtevät julkkiksen matkaan.
tämmöinen illanvietto, pilettäminen tai tällainen. Ja he kuvaavat sitten tyhmiä haastevideoita ja muuta. Ja sitten siellä on materiaaleja, jotka ei todellakaan saisi päätyä julkisuuteen. Mutta kun Santun puhelin sitten katoaa, heidän nolot videot alkaa vuotamaan nettiin, niin sitten näiden sällien pitää löytää se puhelin tai heidät canceloidaan. Ja pahimmillaan se sitten tuhoaisi heidän jättimäisen suosion, uransa ja sitten vesittäisi tällaisen suuren yhteistyödiilin ja heidän uuden TV-sarjan, jota he ovat tekemässä. Siinä nyt ilman hirveän isoja spoilereita tämä pääjuoni. Pääasiassa tässä nähdään siis YouTubesta tuttu Niko ja Santtu sekä TikTokista ja myöhemmin Tubesta tuttu Veksi, jotka siis näyttelee erilaisia fiktiivisiä, hieman hölmöjä versioita itsestään. Tämä pääkolmikko on siis sellaisia kuvitteellisia liioiteltuja versioita itsestään, hieman hölmöjä. Santtu on tämmöinen sosiaalisesti kömpelö, hömelö, joka ei osaa puhua naisille. Niko on tämmöinen ystävällinen, fiksu tekniikkanero ja Veksi sitten on kaikki asiat handlaava, sulava naisten mies ja vähän niin kuin tämmöinen todellinen action stara. Ja näistä Veksi vetää kyllä sen niin kuin parhaan roolin, ainakin hauskimman. Hänelle sai naureskella monesti, mutta onhan Niko ja Santtu myös hyviä ja he on niin kuin yhtä sympaattisia kuin omilla videoillaankin. Meillä katsotaan tosi paljon Niko ja Santtua. Kiitos meidän 9- ja 11-vuotiaiden, jotka on todella isoja faneja. Mukana muissa rooleissa nähdään Ville Tiihonen, Iikka Fors, Elastinen, Helmi, Mandimai, Jaakko Parkkali ja Niilo 22, jne. Eli paljon on tubettaja somepersoonia ja sitten siellä joukossa niin sanotusti oikeita näyttelijöitä. Ville Tiihonen näyttelee tämän pääkolmikon manageri ja vetää ehkä leffan hauskimman roolin, semmoinen oikein ylitse ampuva. Raha on se tärkein asia aina ja sitten tulee huutua, jos sällit tekee jotain väärin tai tyhmästi. Mutta Hittomies Elastinen vetää kyllä tosi hyvän roolin, kun hän on tämä julkis, eli eräänlainen versio itsestään. Tämän elokuvan on kirjoittanut Pietari Vihula ja se perustuu Santun eli Santeri Hännisen alkuperäisideaan. Ja leffan on siis ohjannut Tuukka Temonen. Ja tuotannosta vastaa Solar Films eli kuka muukaan kuin Markus Selin sekä sitten Hanna Virolainen ja Jukka Helle Solarilta. Kaiken kaikkiaan tämä leffa on täynnä paljon hölmöä huumoria, jolla mä naureskelin kyllä todella monesti tai hymähtelin. Sen lisäksi tässä on toimintaa, hyviä tarkoituksellisia kökköjä, tehosteita, mutta myös siis hyviä tehosteita. Tämä elokuva alkaa sellaisella action-rymistelyllä, joka muistuttaa paljon Mission Impossible-leffoja tai James Bondeja. Ja sitten se hölmöhuumori, mitä siinä on, niin tulee mieleen Johnny English tai Austin Powers-leffat tai just Mies ja alaston ase esimerkiksi. Ja on mukana myös pieni ripaus 24-sarjaa. Tämä elokuvan miinuksena ehkä se, että on hieman liian pitkä tai pitkän tuntunen. Tämä kestää siis 1,5 tuntia, joten se ei ole pitkä, mutta tämä olisi ehkä toiminut vähän paremmin sellaisena, vähän niin kuin kummelistories, eli niin kuin, useampia niin kuin pidempiä sketsejä, mitkä on laitettu yhteen ja se välillä vaihtuisi niin kuin se tyyli tai se tapa, koska nyt osa näistä tuntui hiukan turhan pitkitetyltä asialta, vaikka tässä kylläkin mennään todella rivakkaa tahtia, niin loppupuoli alkaa jo olemaan vähän semmoinen, että okei, pitäisikö tämän kuitenkin pikkusen jo loppua tässä kohtaa. Mutta siis siitä huolimatta tämä leffa on kyllä todella viihdyttävä ja se todellakin tietää mitä tekee, eli se todella tuntee kotimaisen some- ja tubekulttuurin sekä niiden vaikuttajat. Ja
Leffassa on mukana myös animaatiokohtauksia, jotka myös palvelee niiden faneja. Mutta näin leffatubettajana ja monen leffa-aiheisen tubekanavan seuraajana mä olisin ehkä pikkusen kaivannut myös semmoista leffatubettamispuolta. Eli oltaisiin nähty leffatubettajia tai leffa-aiheisia kanavien heittoja tai näin. Ei nyt välttämättä tarkoita siis itseäni, mutta niin kuin sitä puolta, niin se olisi myös todella hauska lisä. Mutta ehkä tämä on asia, mitä käsitellään sitten jatko-osassa, koska eiköhän sieltä semmoinen jossain kohtaa tule, kun tämä näyttäisi olevan aika iso menestys jo tässä kohtaa. Ja sitten sen lisäksi mä myös toivoisin, että tulisi lisää kotimaisia parodia- tai spoof-leffoja, jossa parodioidaan jotain tiettyä genreä, elokuvan maailmaa tai juuri niin kuin tässä tubettamista, somettamista, niin saataisiin sellaisia tänne enemmän. Tai sitten semmoinen niin kuin Suomi-versio vaikka niin kuin, Johnny Englishistä, Austin Powersista tai sitten niin kuin joku Poliisit-sarja, mutta semmoinen komediallinen versio siitä. Se olisi todella hyvä ja toimisi varmasti myös meillä täällä. Arvosanaksi tälle leffalle antaisin lopulta 8,5/10. Eli mä tykkäsin oikeasti tästä. Mä naureskelin, mä viihdyin tämän parissa. Tiettyjä joitain asioita ehkä on, mitä on semmoiset ei ehkä, tai olisi voinut hioa ehkä vähän paremmin vielä, mutta mun mielestä oli todella viihdyttävä kaiken kaikkiaan. Ja tämmöiset leffat on just sellaisia, että tuo varmasti paljon ihmisiä elokuvateattereihin. Ja nyt onneksi tuli uutinen, että hallitus ei leikkaa elokuvatuilta rahaa pois, mutta siitä huolimatta niin aina kannattaa mennä elokuviin katsomaan ja tukemaan kotimaista elokuvaa. Hei, pistä kommenttiin. Oletko sä nähnyt tämän leffan? Aiotko sä mennä katsomaan sen? Tai jos sä oot nähnyt, mitä mieltä sä oot siitä? Kuinka paljon sä seuraat tubettajia? Onko Niko ja Santtu kanavana esimerkiksi sulle todella tuttu ja sä katsot todella paljon Niko ja Santun videoita ja tykkäät niistä ja elät niille? Tai tunnistatko muita näistä tubettajia, mitä tässä leffassa on? Meillä tosiaan lapset tykkää Nikosta ja Santusta, he nauttivat tästä elokuvasta, vaikka aina vastaus on, kun heiltä jotain kysyy, niin emme tiedä. Ehkä seuraavien viikkojen aikana sitten kerrotaan, mitä kaikkea hauskaa siinä leffassa sitten lopulta olikaan. Ja mehän ollaan käyty katsomassa myös Niko ja Santun järjestämää jääkiekko-ottelua. Todennäköisesti ensi vuonna myös mennään myös järjestää jalkapallo-ottelua, joten se kiinnosti meillä, joten eiköhän niihin mennä. Ja tämä leffa tulee varmasti olemaan sellainen, mitä meillä katsotaan useampaan otteeseen. No niin, tämä Leffa-podcast tällä kertaa tässä. Täytyy vielä loppuun mainita tietenkin, että ota Leffahullu somekanavat haltuun, Instagram, TikTok, Facebook-sivusto, Facebook-ryhmä Leffahullut. Niin kaikki voi tulla juttelemaan leffa- ja sarja-aiheisesta sisällöstä, kertomaan mietteitään vaikka tästä leffasta, tai sitten sinne YouTuben puolelle, tai jättäkää kommentteja Spotifyn puolelle myös, mitä mieltä olette tästä leffassa ja niin poispäin. Saa puhua ihan mistä vaan leffoista ja sarjoista. Meikäläinen pyrkii aina vastailemaan kaikkiin viesteihin siellä tai kaikissa näissä somepalveluissa. Joten tällä Leffa-podcast tällä kertaa ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.